iltaa kaikki! Perjantai iltaa kuistilta, radio sitten soi ja kahvia. Ette ootu heittää talvitakin päälle, saatana. Tulee viileä täällä pihalla. Pallit jäätyy, kun ei ole kesä kuteessa, mutta takin heitti jo kunnon takin päälle. Tän perinteisen. Ai ai! Ai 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 ai! Kurkku on vielä kipeä, mutta katsotaanko huomenna. Otetaan vähän lääkettä, vanhaa lääkettä. Ai saatana. Paskat tuli housuun, noin saatto. Karjala olutta jo näin tässä kuistilla. Joo, purku on mun talppelta. Hienosti saatiin juu hoidettua, sekin saatana on siellä tavaraa haettava kuivaa. Ja hyvät nuotiot siinä saatiin poltettua, vähän siistettyä mestaa. Tossa on yksi kärryli purettava ja taas se, mikä sieltä haettiin. Seli. Mitäs te ihmiset siellä? Kohta tulee muuten pimeä. On tos tuo hälyvalo. Näkee tässä pimeässä kistua. Ei se siitä. Vittu muuten kylmä tulee, satana. Kun ei ole pitkiä kalsareita, niin tässä mennään. Tää palelemaan. Yläkroppa ei enää palella, kun et lähde hienon takin päälle. Tarkene. Sormet vetää kramppia, kun sokerit laskee koko ajan. 5-5. Ei tässä kummempaa. Tuolla on vieraatkin sisällä, kävin murista äsken kahvit, sai just vaat. Näin. 5-5 mokkaa. Kattokaa vaikka sit usko. Näin. Jatketaan. Ja sä tästä murmelit. Joka viina. Joka ihmiset viina. Siinä on laslun perjantai terveiset teille kaikille murmeleille.